Tämä on just sellainen raketti, että tämä räjähtää tässä. Moikka! Mä oon Marre. Tervetuloa mun kanavalle. Jos oot uusi täällä, näytä vähän rakkautta. Tilaa tää mun kanava. Jotkut teistä saattaa tietää, että mä ohjaan omaa harrastuskerhoa täällä Porin kouluilla. Tällä viikolla Marren kädentaitoharrastuksissa ollaan tehty omia DIY-raaputusmaalauksia. Mun ryhmäläiset on tehnyt aivan upeita teoksia ja nyt mä ajattelin näyttää myös sulle, miten tää tekniikka toimii. Tän tutoriaalin avulla sä voit tehdä oman raaputusmaalauksen, eli sen pohjan, johon sitten raaputetaan joku kuvio. Tämä ohje on ihan superhelppo. Nyt aloitetaan. Oman raaputusmaalauksen tekemiseen tarvitset akryylimaalia, saippua, mä aion käyttää fairia, siveltimen, paperia, jonkun kupin, jossa sekoittaa maalia, cocktailtikkuja, maalarin teippiä, lisäksi tarvitset värikyniä, mä aion käyttää vahaliituja ja sit halutessa sä voit käyttää jotain essua, jotta vaatteet ei sotkeennu. Ja näin mä oon valmis. Ensimmäinen vaihe on kiinnittää paperin maalarin teipillä alustaan. Mä tykkään teipata mun paperin alustaan kiinni oikeastaan kahdestakin syystä. Ensinnäkin se pysyy paljon paremmin paikallaan ja toiseksi teokseen jää tosi kauniit tasaiset reunat. Seuraavaksi me valitaan värit, joita me aiotaan käyttää tässä teoksessa. Raaputusmaalauksessa kannattaa suosia kirkkaita värejä. Kaikki tummat sävyt kannattaa jättää pois, koska ne ei niinkään erotu sieltä raaputuksen alta. Tässä vaiheessa sä voit oikeastaan käyttää ihan täysin sun omaa luovuutta. Tähän paperille voi tehdä vaikka jotain erilaisia koukeroita tai sateenkaarikuvion, ihan mitä sä haluat. Mä aion täyttää tämän mun paperin eri värisillä palloilla. En tiedä miksi, mutta se on musta kiva. Mä aloitan tekemällä keltaisia palleroita sinne tänne ympäri paperia. Ja tosiaan mulla on tässä nyt vahaliidut, mutta ihan yhtä hyvin sä voit käyttää myös puuväreja. Mä oon testannut, nekin toimii. Seuraavaksi mä jatkan oranssilla. Tää väritys saa olla melko tiivistä, eli käytätpä sitten vahaliitoja tai puukyniä, niin ihan kunnolla laitat sitä väriä sinne paperiin. Nämä vahaliidut muuten katkee ihan superhelposti. Välillä voi vähän pyyhiä näitä ryhmiä pois. Sitten laitetaan sinistä. Paperi täyttyy hitaasti, mutta varmasti. Pohjaa värittäessä voit kuunnella vaikka jotain kivaa podcastia, äänikirjaa tai sun lemppariartistia. Mä kuuntelin Dua Lipaa, kun tein tätä. Lopuksi kun jäljellä on enää tällaisia pelkkiä tyhjiä koloja, niin voit vaan väritellä ne. Koko paperi väritetty. Päätin imuroida nämä vahaliidoista lähteneet röhnät. Sos! Melkein imuroi mun kynänkin. Sitten työn seuraava vaihe, johon tarvitaan maalia ja astianpesuainetta. Ensin laitetaan maali ja siihen päälle saippua. Näitä pitäisi laittaa aika lailla saman verran. Sitten otetaan mahdollisimman leveä sivellin ja sekoitetaan nämä kaksi toisiinsa. Sekoituksen jälkeen mä maalaan tän ihanan värikkään paperin kokonaan tällä tummalla maalisaippua seoksella. Sinne menee ihana maalaus piiloon. Maalia saa olla tasaisesti koko teoksen leveydeltä. Ei mitään hirveän paksua kerrosta, mutta niin, että toi piirros peittyy. Sillä aikaa, kun maali kuivuu, mä leikkelen lisää papereita huomisille ryhmäläisille. Viisi, kuusi, seitsemän. Mennään sitten katsomaan, onko maalit kuivunut.
Sitten kun maali alkaa olemaan kuivaa, päästään raaputushommiin. Raaputtamiseen mä aion käyttää tällaista cocktailtikkua. Tää leveä pää on musta tosi hyvä tässä. Mä ajattelin raaputtaa tähän sellaisen öisen kaupungin. Tähän alle tulee kaupungin siluetti. Erilaisia taloja. Oi mitä hienosti nämä värit paljastuu. Toi olisi niinku puu. Tehdään tänne erilaisia taloja. Täällä on joku kerrostalo. Voisiko tää olla joku pieni pensas? En mä tiedä. Sitten tehdään ikkunoita. Täällä on joku tällainen häkkyrä katolla. Mä rakastan tollasia pyöreitä pikkuikkunoita. Voisiko tässä olla tällainen katto? Millainen se torni olisi? Se voisi olla niinku joku tällainen. Noin. Näyttää joltain muumitalolta. Sen päällä ikkuna. Sitten laitetaan vielä joku kerrostalo tänne taustalle. Sitten mä ryhdyn tekemään niitä ilotulituksia. Ne tietenkin ammutaan täältä maasta, joten täältä lähtee tommonen piuu. Ja sitten tässä keskellä voisi olla vähän sellainen tähden näköinen. Ei ihan kokonaan raaputeta sitä, mutta aika paljon. Siitä se lähtee. Oikeasti kattokaa nyt näitä värejä. Tää on just sellainen raketti, että tää räjähtää tässä kerrostalon vieressä ja täältä valot menee heti päälle, kun täällä herätään. Täällä menee tällainen valosuikero. En tiedä mikä tää on. Olisiko tää jo hyvä vai olisiko vielä yksi tossa? Piu! Joku pieni. Joku mikä täältä tulee tälleen tju tju tju. Tässä voisi olla tällainen valopallo juttu, mikä tälleen suihkuttaa. Uff, kattokaa. Piu! Sitten kun työ on raaputeltu ja kokonaan kuivunut, on aika irrottaa nämä teipit. Tässä kannattaa olla tosi varovainen ja ihan hitaasti vetää nämä mallarin teipit irti, koska toi alla oleva paperi repee helposti. Tadaa! Tässä on mun valmis raaputustyö. Eiks tullutkin hieno?
Jos sä tykkäsit tästä videosta, muista jättää peukku ylös ja hei, kerro kommenteissa, että mitä sä olisit raaputtanut sun raaputuskuvaan. Jos sä haluat jatkossakin nähdä mun tekemää värikästä kässä- ja askartelusisältöä, tilaa tää kanava! YouTuben lisäksi sä löydät meidät Instagramista ja TikTokista. Nähdään seuraavalla videolla. Moikka!